Honda vuosimalle 2013. Huikea uusi pyörä, kokonaan uudelleen suunniteltu. Ja tärkeimpänä pointtina on, että saatu massaa keskelle. Ja sitä kautta on myös suurin muutoksia luvassa. Käydään läpi nämä, mitä on tehty tällä vuodella. Suuri muutos tässä on tietysti tämä runko. Eli tuota emäpukea on siirretty, jolloin on saatu entistä jäykemmäksi. Eli tämä etuiskarit ei hae niin pahasti, koska se on tuota kiinnityspiste on täällä lähempänä tuota alalaakeria. Eli tämä on suuri muutos. Ja muutenkin runko on kuulemma oikeastaan kopio tästä tehdas Hondien runkosta. Eli harrastajallekin vähän niin kuin factorin luukia ja fiilistä. Ja massan keskittämisessä on menty jopa niin pitkälle, että muoviosia on ohennettu sellaisessa paikassa, missä niiden ei pakko olla niin kestäviä tai tuota, sinne ei tule niin isoja vääntöä. Esimerkiksi nämä lokarit, niin ne on ohuemmat täältä päästä kuin täältä lähempää tuota kiinnityspistettä. Eli sillä on säästetty aika reilusti painoa ja saatu sitä painoa vietyä tuonne keskemmäksi pyörään. Jäädyttimet vuodessamalle 2013 pyörässä on itse asiassa vähän pienemmät. Eli tuota, viety alemmas ja tuota, pienemmät, niin sillä on säästetty painoa. Mutta toisaalta näillä uusilla skuupeilla on saatu lisää ilmaa tänne jäädyttimien, joten jäädytys on itse asiassa tehokkaampi. Eli hyvin uudet ilmaiskarit, näissä ei ollenkaan jousia, vaan jäykkyyttä säädetään pienissä venttiileistä. Ja sitä kautta sinun ei tarvitse ostaa painolle sopivia jousia, vaan sinä voit ilmanpainetta säätämällä kokeilla erilaisia tuota jäykkyyksiä. Sitä kautta saa homma toimisi paremmin. Lisäksi täällä nämä uudet klikkerit on tälle kulmassa, eli enää tarvitse rukarilla sormata niitä pyöräiksi. Eli tämä on ihan loistava muutos meille harrastajille. Takaa löytyy tuplaputket, eli tämä on varmasti sellainen silmään pistävä piirre tässä pyörässä. Ja syntään on jälleen saatu massaa keskemmälle, tasapainosti myös sivuttaissuunnassa. Ja toisaalta on pystytty äänet pitää niinku hillittynä ja sitä kautta silti saatu lisää tehoa. Eli kuulemma tämä kone on sellainen herkempi ja lähtee ehkä vähän terävämmin. Myös sähköt on sijoitettu uudelleen ja jälleen taustalla on se, että halutaan saada se painopiste mahdollisimman keskelle tänne pyörään. Eli nyt sähkötkin on sijoitettu tänne taakse keskelle. Eli sitä kautta pitäisi entistäkin kevyemmän tuntunut olla pyörä olla tää. Monelle rossarille tuttu tilanne, eli vähän spooria vedetään ja menee hiekkaa tänne väliin ja tappi jää ylös, mutta ensi vuodelle niin löytyy tällaiset suojat, jotka estää sitä, että tänne kertyisi kamaa ja saa aina turvallisesti noi jalkatappit alas ja on hyvä vetää kuralla tai hyvällä kelillä. Eli tankin koko on kasvanut noin litran verran, mutta jälleen sitä painopistettä viety tänne keskemmällä, eli pääasia polttoaineista on täällä alhaalla keskellä, eli sitä kautta saatu jälleen säilytetty se kevyt fiilis pyörässä, vaikka itse asiassa nyt ei tarvi enää jännittää, että bensa pääsi loppumaan pidemmässäkään erässä. Eli moottoripuolelle on kanssa tehty isoja muutoksia. Lohkot on erilaiset, kansi erilainen, lisää laitettu vauhtipyörään massaa, eli sitä kautta vähän kesytetty tietyllä tavalla. Tämä voima tulee pehmeämmin, vaikka se tuo tuplaputket ja nämä kannemuutokset on tehnyt siitä kuulemma terävämmän ja sillä aika aggressiivisesti lähtevä siitä koneesta muuten. Eli tollaisilla muutoksilla on saatu sitten lisää tehoa, mutta silleen käytettävää tehoa. Kytkin puolelle siirretty 4 jousesta 6 jousisysteemi, eli nyt pitäisi kytkimen kestää entistä parempi kontrolli, eli kuulostaa oikein hyvältä. Swingi on haettu kiertojäykkyyttä kasvattamalla tätä mittaa, eli kevyempi, mutta entistä kiertojäykempi tämä swingi, ja sitä kautta on helpompi saada tuo iskari toimii niin kuin halutaan. Varmaan kuitenkin normaalikuluttaja ensimmäinen, mitä huomaa, niin nämä muovithan menet kokonaan uusiksi, eli ne on kevennetty joka paikasta, eli näitä esimerkiksi lokasuojan päitäkohde, niin se on entistä ohuempi. Sitten tänne on esimerkiksi tullut tämä erittäin hyvä kamba, eli tällainen pienikin mies jaksaa tuossa kannistellut tämän pyörän aika hyvin, eli ehkä mä saan sen ilman apuja tonne standille jatkossa. Mutta Suomeen nämä pyörät saapuu lokakuussa, eli kannattaa ehdottomasti käydä testaamassa ja hankkimassa tällainen peli alle, jos siltä tuntuu.